No niin, taas ollaan täällä radalla käymässä. Nyt onkin mennyt kesä aivan muissa hommissa. Ampumajuttuja ei ole tullut tehtyä yhtään, mutta nyt tuli sitten tänne radalle kokeilemaan ja ajattelin kokeilla tuota Silvosen Teemun haastetta, eli paikkalappuammuntaa. Siinäpä sitä haastetta kyllä riittääkin, se ei ole mikään helppo tapaus saada 5 laukausta tuohon paikkalappuun ja vielä osua siihen mihin tähdätään, niin siinä on kyllä kokeilemista. Ajattelin kokeilla tätä haastetta nyt sillä tavalla, että otan tuosta 3 eri patruunaa ja mulla on tuolla 100 metrissä nyt taulu. Siinä on 3 paikkalappua ja niihin kaikki ammutaan nyt 5 laukausta ja sitten katsotaan miten kävi. Osuuko yksikään paikkalappuun vai pitääkö lähteä maitojunalla kotiin. Patruunana tosiaan toimii niin Norman 8-rammanen. Ei ole mikään kallis patruuna, mutta katsotaan minkälaista käyntiä siitä löytyy. Ase on kaliberissa 6,5 Creedmoor, tikka T3X supervarmintti. Pipodina on tuommoinen UTG:n peruspipodi. Vaimeni on tällä kertaa paikallaan ja se on Ase Ultra Radieni. Perus Optilogin kiikarijalat. Chasein 6-2-4 kiikaria. Siinä on sitten vaaka päällä, että pysyy ase suorassa. Mutta tämmönen ihan perus, voisiko sanoa, että metsästysase. Ei tätä nyt vielä aivan rata-aseeksikaan voi luokitella, niin lähes vakiotikka. Ainoa ero mikä on, niin tukki on vaihdettu. Mutta ruvetaanpa katsoa miten se tikka takoo ja minkälaisia tuloksia löytyy sitten tuolta taululta. Sinne meni 5. Sitten ei muuta kuin otetaan seuraava patruuna ja ammutaan se viereiseen paikkalappuun ja katsotaan sitten lopuksi vasta nuo tulokset. Patruuna, eli nyt on sitten vuorossa Lapuan tehaspatruuna 8,8 rammanen skenaari 6,5 Creedmoor ja katsotaanpa miten tämä suoriutuu, saadaanko sillä parempaa vai huonompaa kasaa, sitä ei tiedä ennen kuin kaikki tuonne ammuttu. Ei muuta kuin pannaan kuulat liikkeelle. Sielläpä ne olisi taas 5 taululla. Sitten olisi vuorossa viimeinen patruuna, eli itse ladattua skenaaria olisi kyseessä. Ja ei muuta kuin ampumaan ja katsotaan minkälaisia nippuja sieltä kohta löytyy.
Sinne meni taas 5. On se kova homma. Mutta ei, otetaanpa teidät mukaan ja lähdetään tuonne taululle kävelemään ja katsotaan mitä saatiin aikaan. No niin, täällä rupeaa jännitys tihenee. Riittääkö paikkalappu? Siinä ensimmäinen. Eli tässä on se Norma. Sille tuli tommonen kasa. Vähän ollaan vasemmalla. Skenaari. Tehaspaukku. Edelleen ollaan vasemmalla. Oma alataama 9 rammonen. Edelleen ollaan vasemmalla. Onko tuossa ainut kasa, mikä kuitenkin täyttäisi sen paikkalapun mitaa? Ehkä nippanappa. Saattaa mennä pikkusen yli kyllä. 20 milliä ainakin. Mutta asetta täytyy ainakin säätää oikealle päin näiden perusteella hieman. Ei ole helppo haaste. Kaikki mukaan vaan nyt rohkeasti koittamaan.